Mikä mä? Mä pääsen heiluttaa meloa! Tää on ihanaa. Et oo ikinä päässyt. En oo ikinä ennen päässyt. Nyt mä pääsen. Tää on mun elämän eka kerta. Tää on ihanaa. Oispa mela. Oispa mela. Oota. Tossa noin. Täältä näyttää mun mela. Tässä on melani. Oi! Imekäs! Ei kun ei pitänyt sanoa noin. otetaan yksi lämmityskierros. Että me voimme avata meidän äänihuuliamme ja huutaa tiimiläisille, että ne ovat ihan täyspas. Ei kun siis harjoitella meidän pelitaitoja. Ei se sekin mut kiimettiin kuolijaksi. Sieltä tulee pyörä. Ei onneksi saanut täältä koeta epäpäptisten ihme lautana ilmassa. En mä tiedä mitä sitä kutsutaan. Joo, se mikä antaa kuolemattomuuden. Joo, ihme lautana. Se on ihme lautana. Ei, tossa on keksi. Noni. Antti, mä otan tän keksin tästä. Onko ne tuu ASMR? Tää on ollut lattia. Oi, sitä meni mun hirmat, voi vittu. Joo. Nyt mun hirmat on ihan keskissä, mutta ei mitään. Se oli varmaan ihan paska ASMR, mutta... Kuoriutuu. Mä uskon. Jos päästä itsekin näkee niitä. Onhan se nyt... Mistä näitä tulee? En kieltä, mutta siinä vaiheessa kun ne kasvaa aikuisiksi, niin enää menee erikseen. Ja mitä te haluutte? Et sä kyllä väärässäkään ole. Mä tein hänelle hautakyltin. Ei oo hautakiveä, niin joudun tehdä hautakyltin. Rauha hänen sielulleen. Tapas se! Nice. Äijä vaan kattoo sieltä vieressä, että tapas se. Hyvä. Ite vaan se kannustaa. Ei, mulla ei aseita niin. Firein. Nice. Fire. Äijä käy heittelemään vitu fairipesupulleen vihollisiin päähän. Kuole nyt! Tunk! Ai! Ai kun sattui! Äijä! Niin hyvää puuto. Se olla mun mielipide. Se näyttää paljon. Mä no nyt niin. Kokkaan tästä yhden, niin sit nyt on te. No miltä näyttää? Mä haluan kyseenalaistaa, että miten nää näyttää banaaneja. Mä tajun sulle jo 60 annoksen lihapataa.
Pyyri. Eikö se olisi nyt no? Anteeksi. Ei sitten. Eikö vasta mulla on tätä metallia tässä. Mistä hän tarvitsee? Mun pallit ei hiilaa niin nopeasti, mitä sä luulet. Tuu hiilaa nyt minua sun palleillas. Mä tartteen sun palleja. Kiitos. Mulla on musta ja tämmönen keltainen anna, palli. No anna mulle se keltainen, se musta aiheuttaa kuolemaa. Siinä on kiitos. Vihoille musta. Joo, anna vihoille musta. Mulle keltaista. Hei. Muna on hyvä. No. Muna on, niin, muna on hyvä. Samaa mieltä siis, vielä. Ei sitä munaa vaan. Okei, mä puhuin sit. Se on, niin. Niin. Ei niinku, ei sitä munaa. Otetaan tää keskustelu. Okei, mä osuin tota nuoleen. Mitä mä selitän? Polveen! Mä osuin nuoleen. Hän ei osu jätkän nuoleen. Niin. Jeesu. Ja. Mä kyllä tykkään tämän maailman nimestä, tyhmät homot. Erittäin kannustava nimi. Tyhmiä homoja. Mä syön tän kunniaks ruokaa. Okei, mulla on reppu täynnä munaa. Mulla on repullinen munaa. En tiennyt, että tänään oli pääsiäinen.